Joo, tosiaan Kristiina Myllyrinne Punaisesta Rististä, jossa toimin asiantuntijana ja osa-alueena on terveyden edistäminen ja ensiapu. Ja Punainen Ristihän, kuten varmasti tiedetään, on maanlaajuinen organisaatio ja meillä on hyvin paljon toimintoja, joissa tätä koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisytyötä myös tehdään. Tästä tarkastelen hieman Punaisen Ristin roolia koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn hankkeen koordinaattorina sekä sitten mitä järjestö sinällänsä itse tekee. Ja tästä on varmasti paljon puhuttu ja tämä on niin kuin se lähtö, mitä mekin tässä mietimme omassa työssämme, tämä miljoona tapaturmaa. Osa on vakavia, osa lieviä ja valitsin tähän nyt tuosta STM:n toimenpideohjelmasta niin kaavion, jossa nähdään, että myös pieniäkin kotitapaturmia tapahtuu ja näitä voidaan ehkäistä ja varsinkin meidän työssä niin näihin voidaan vaikuttaa. Mutta ensin tämä koordinaatio, eli vuonna 2015 koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn verkostohankkeen koordinaatio siirtyi Suomen Punaiselle Ristille raha-automaattiyhdistyksen tuella. Verkosto sinällänsä on toiminut jo tuolta 90-luvulta lähtien ja toimijoita siinä on paljon mukana, muun muassa THL, STM ja monia muita organisaatioita. Ja päätarkoituksena ehkä on jalkauttaa näitä eri toimenpideasioita, joita on kirjattu, kuten tämä sosiaali- ja terveysministeriön koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn toimenpideohjelma, jossa yli 90 toimenpidettä on ja Punaisen Ristin organisaatiossakin ja toimintamuodoissa, niin monia niistä pyritään jalkauttamaan. Puhumme tästä, kun näitä on kahdenlaista, on tätä STM:n koordinaatiotyöryhmää ja sitten on tätä varsinaista verkostohanketta, niin käytämme siitä lempinimeä kissahanke, joten pidämme näitä sillä vähän hieman erossa ja siitä tuo musta kissa tuolla alhaalla muistuttelee. Eli hankkeessa niin menetelminä pääsääntöisesti ovat viestintä- ja materiaalituotanto, eli tarkistuslistat, joita täälläkin näkyy olevan jaossa, niin ne ovat hyvin käytettyjä. Kampanjat pysy pystyssä, joka ainakin hetki sitten oli vielä hyvin ajankohtainen, kun meillä lunta oli, ja nyt taas pysytään vähän paremmin pystyssä jonkun aikaa, kunnes uudet lumet ja liukkaudet tulevat. Tapaturmapäivä, 13. päivä perjantai. Kiirettä on paljon pohdittu ja teemana on hopulle loppu. Verkoston jäsenet ja heidän toimijansa vievät viestiä eteenpäin eri toimintamuodoissa. Ja sitten tietysti tämän hankkeen sivut kotitapaturma.fi, niin sieltä on materiaalia ja runsaasti näitä eri aiheeseen liittyviä tilastoja ja muuta tietoa saatavilla. No sitten järjestö itsessään, Punainen Risti, koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisy näkyy meidän monessa ohjelmassa monella tavalla. Tuossa on joidenkin ohjelmien kohdalla lukuja, henkilölukuja, kuinka monta ihmistä tai kontaktia tavoitetaan vuosittain eri ohjelman kohdalla. Ja näin ollaan päädytty siihen, että pyritään myös näiden lukumäärien mukaisesti myös ihmisille viestittämään tästä koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisystä. Ehkä kaikkein merkittävin ja tehokkain tällä hetkellä on ensiapukoulutus. Toisin kuin muissa maissa, niin Suomessa ensiavussa pyritään miettimään tai sen koulutuksen osalla, että miten oltaisiin se tapaturma voitu ehkäistä. Eli parasta ensiapua on se, että ei mitään tarvitsisi koskaan tehdä. Eli ollaan aina niin kuin siellä yksi askele edellä. Eli se on tiiviinä osana kaikissa koulutuksissa, ensiapukoulutuksissa. Sitä kohdennetaan aina sen ryhmän mukaisesti, että jos nämä tapahtuu työpaikoilla, niin pyritään miettimään niitä työtapaturmien ehkäisyjä unohtamatta kuitenkaan sitä koti- ja vapaa-aikaa. Tai sitten jos on lapsiperheitä, niin sitten nämä lasten tapaturmat nousee siellä sitten ylös enemmän. Sitten meillä on järjestössä vapaaehtoisten terveydenhuollon ammattihenkilöiden, useimmiten eläköityneiden, ylläpitämää tämmöistä terveyspistetoimintaa. Ja siellä myös runsaasti pyritään valistamaan tästä koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisystä. Nämä henkilöt, joita näitä terveyspistetoiminnassa
mukana ovat tai niin sanottuina asiakkaina tai kohtaamisina ovat ikääntyvää väestöä ja yhtenä riskiryhmänäkin tietysti yksin asuvia ja ehkä sitten omaiset kaukana. Mutta siellä on monenlaista toimintaa ja sitten valistetaan näiden asioiden kanssa ja käydään keskusteluja. Toinen ryhmä on tämä omaishoidon tukitoiminta. Ja sinne me olemme juuri uudistaneet koulutusmateriaalin, jossa entistä tarkemmin niin otetaan huomioon tämä koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisy. Eli järjestämme omaishoitajille koulutusta, joka on ihan tällaista hoitoa ja huolenpitoa siellä kotona sen omaisen kanssa. Ja sitten omaishoitajan omaa jaksamista, mutta siis siellä myös tämä, että miten nämä tapaturmat saadaan siellä sitten minimiin. Tarkoituksena on laajentaa tätä enemmän tuonne monimuotoiseen ystävätoimintaan, eli myöskin, että mikä olisi tämä hyvä ja tehokas puheeksi ottamisen malli, kun siellä ystävää tavataan, niin voitaisiin ottaa puheeksi myös tämä koti- ja vapaa-ajan tapaturmat. Joskus nämä tapaamiset tapahtuu tämän henkilön kotona, joskus kahvilassa, mutta että sillä tavalla sopivasti niin voisi asiasta keskustella. Vastaanottokeskustoimintaan on toivottu myös tätä koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn työtä, eli sinne myös materiaalia, ja siellähän on sitten tulee nämä kulttuurierot mukaan, eli nämä huomioon ottaen. Sitten on tämmöistä vapaaehtoistoimintaa päihdetyössä tuolla festareilla, ensiapuryhmä toiminnassa ja sitten kouluyhteistyön eri muodoissa, niin myös sinne tätä ollaan ajateltu jalkauttaa tällaisten kotona tehtävien turvallisuuskävelyiden menetelmällä sekä sitten meidän näitä tarkistuslistoja hyödyntäen. Ja lisätietoja löytyy tuolta meidän nettisivuilta. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Yes.